Noniin, morjesta. tänään treenataan. Tunnetteko Ville? Ville Taulo, tunnette? Ville. Pelaan IFK:ssa ja mä oon pelannut 9 vuotta ammatikseni. Pelasin Italiassa, Sveitsissä ja Norjassa ja Suomen maajoukkueessa. 4 maaottelua ja nuorten maaottelua. Mulla ei ole läheskään mitään tommosia merittejä. Mä oon Lassi Hurskainen ja mäkin pelasin viime kaudella. Ville kanssa pelattiin samassa joukkueessa IFK:ssa ja Silloin kun sä menit siihen väärään IFK:hon, niin miksi sut heitettiin roskikseen? No koska mä olin siellä pukuhuoneessa vähän, niin siinä on semmonen kiekkomiehet ei tykkää, että me otetaan niiden paikkoja, kun mä otin sen Söderholmin paikan. Muistatko, kun mä heitin sen kamat siitä sivuun ja pistin oman pallon siihen, niin se ei ollut ihan ok. Mutta se oli semmonen ystävällinen heitto, tiedätkö? Ne heitti mut sinne roskiin. Mut Lassi ja Toni ne on nykyään kavereita. Oltiin me silloinkin kavereita. Se oli semmonen ystävällinen heitto. Mitä muuta? Kerran se pallon päähän ja sit sä vedit sen noin joka päälle ja se on pyörää ja sit se vaan tuli. Ai niin kuin se, jota asuu pallolla. Mä testasin kato suomalaisten pyöräilytasapainoa, että pysyykö ne pystyssä. Mut mä menin kysyä heitä, kävikö sille mitään. Sitten se lähti vähän perään, joo, se oli mun kämi. Mitä? Ei, mä olin niin nopea, katon. Ei se saanut. Se jäi sit matkalla. Oot sä parempi kuin tää Veska? No, en tietenkään oo. Sussa on tulevaisuus, hei. Me ollaan Villen kanssa jo menetettyjä tapauksia. Noin, rahattele niin. No sit mä oon Casillas, sä oot noin. Otetaan tää näin. Vielä parempi kuin Casillas. Ai jaa, no mä oon saman kokoinen kuin Casillas, niin mun on pakko olla Casillas. Tiedättekö semmosen, mä kerron nopean jutun semmonen, että miksi Ikeristä tuli maalivahti ja miksi siitä tuli niin hyvä maalivahti? Se isä sanoi, että torju Iker Casillas. Niin siitä tuli Iker Casillas. No niin, se oli todella huono vitsi. Kukaan ei, toivottavasti että joku ymmärsi. Äiti ymmärsi. Mä oon 5 klutsia ja mä oon hyökkäjä. Mä oon 4. puolustaja. Valkumas ja mä oon puolustaja. Yes. Anton puolustaja. Mä oon Kalle, maalivahti. Kasper. Moi, mä oon Jimmi ja mä oon keski. Samir Kärki. Mä oon Samuel. Keskikenttä. Mä oon Onni. Mä oon keskikenttä. Mario, mä oon puolustaja. Mario! Oli. 10 vatsaa, yes! Hyvä. Yes! Mä oon parempi kuin Lassi Hurskainen oikeesti. Nosta, älä potkaise, vaan nostat sen sinne. Siitä! Ei! Kimmoke. Ja vielä vaan, siitä! Hyvä yritys! Mä laitan tosta. 4-1!
Okei, tässä laittaa. Oh! Aika nöyryttävä.